Edi, hei, miten menee? Kaikki hyvin. Tässä on ollut vaan paljon mielen päällä viime aikoina. Mä rakastan jotakin fiksua kuitenkin. Tiedät homman nimen. Mikä tää on? Älä sekaan. Sano, että toi tuntui jossain. Mikä? Kuinka monelle säkin oot paha tehnyt ilman, että oot joutunut maksamaan siitä? Saatana, Abir! Vittu, te ette oo mitään!